Hei, se on vähitellen lämpenemässä. Pohjoismaissa on korkea paine ja se on enimmäkseen poutaista. Ja toisaalta selkeässä säässä öisin lämpötila laskee. Saattaa laskea jopa 10-20 asteeseen pakkasen puolelle, jos yö on täysin selkeä. Mutta toisaalta tällaisessa tilanteessa koillisesta virtaa kosteutta ja pilvilataa saattaa syntyä. Ensi yö on kuitenkin tulevista öistä kylmin ja pakkasta on siis reippaan puoleisesti. Perjantaina päivällä suuressa osassa maata sää on poutaista, aurinkoistakin, mutta koillisesta saattaa tulla pilvilauttoja. Lämpötila kohoaa ylimmillä 5 asteen paikkeille plussan puolelle. Pohjoisessa voi tulla jokunen lumikuuro ja siellä on hieman viileämpää, käsivarressa jopa pakkasta. Seuraava yö eli lauantai vastainen yö, sekin on pakkasyö, pakkasta on 10 astetta ja suuressa osassa maata on poutaista myös yöllä. Lauantaina päivällä pilvilauttaa tulee koillisesta meille, mutta siellä seassa näkyy kyllä aurinkoakin ja lämpötila kohoaa 4-5 asteeseen päivällä, etelässä hieman sen yläpuolelle, pohjoisessa ollaan 0-5 asteen välillä. Ja sitten seuraava yö, jälleen kylmä yö, pakkasta koko maassa ja sunnuntaina vaalipäivänä suuressa osassa maata edelleenkin sää on poutaista, osaksi myös aurinkoista ja lämpötilat ovat 5-6 asteen paikkeilla, lounassa saatetaan nousta sen yläpuolelle. Myös Länsi-Lapissa on varsin lämmintä. Ja tästä eteenpäin sää on lämpenemässä. Päivälämpötilat kohoavat pääsiäisviikolla paikoin ja ajoittain 10-15 asteen välille, mutta yöllä on varsin viileätä. Ja sitten pääsiäisenä tämänhetkisen ennusteen mukaan Suomessa olisi melko lämmintä, kaunis pääsiäinen tulossa. Ja keväiseen tapaan. Päivät voivat olla hyvinkin lämpimiä, kun aurinko pääsee paistamaan pilvettömältä taivaalta, ja toisaalta yöllä saattaa olla reippaan puoleisesti pakkasta, kun tuo taivas on selkeä. Mutta tässä on nyt riskitekijänä ne koillisesta tulevat pilvilautet.